Huumaavilla luontomme luonnonkasveilla, jotka luonnossamme elää luonnollisesti, on oikeus elää, koska ne ovat osa luontoamme. Ne ovat tärkeä osa luontoamme siinä, missä muutkin luontomme kasvit ja eläimet. Myöskin yksinään ollessaan, kun ne koristavat maaseutujamme, metsiämme, ketojamme ja niittyjämme, ne yksinään ollessaan eivät vahingoita ketään tai mitään, paitsi viemällä elintilaa muilta kasveilta ja jonkin verran imemällä veden maasta, mutta niin tekevät niin monet muutkin kasvit. Siihen vielä päälle se fakta kaiken lisäksi, että näiden huumaavien meidän luonnonkasvien väärinkäyttöprosentti huumausaineena kautta päihteenä on hyvin vähäinen ja pieni. Enemmän ihmiset koskevat alkoholiin, tupakkiin, kahviin, energiajuomiin, teehen, kannabikseen, amfetamiiniin, Meksikon taikasieniin ja sen sellaisiin tuotteisiin.